Sì, infatti. MC. Ja kutsutaan Estelaiden opisto oman bändin Erkki Valkeuden johdolla. Kaverit, lähdetäänpäs tanssimaan. Näyttää käyvän niin, että rakkaus suomalaiseen tanssimusiikkiin valtaa koko opisto ihan totaalisesti. Ja tänään saamme kuulla opiston väen soittamana paljon nimenomaan Agents-yhtyeen musiikkia. Jorma Kääriäisenä toimii aluksi. Pasi. Sitten kauniimpaa sukupuolta edustavana Jorma Kääriäisenä on ja Rauli Pedin someriokeina on sitten Mirjo. On oikein kunnon rahvaanomaisesti häkki heilottaa. Tuo juna tulee jostain, se menee Helsinkiin. En aurinkoa nähty, mä olen kuukausiin. Kirkin riihimäkin päällä, sielu maisena. Juna vaihteessa mistään, ja hätti peilata. Kun oli pieni poika, mun äiti sanoi näin. Älä aseta sä suuntaan, sun lähimmäisä päin. Kun kerran Kajaanissa, mä yhden raadoneen. Juna vaihteessa missaan, voi minun kiusaa se. Mun syövät lohikeikat ja juovat champagnaa. Ja ottaa kupin mokkaa ja puulatinaa. Mä melkein sinne pääsin, vaan yhden minnekään. Juna kiskollansa rullaa, sen pyörälle saa.
kalenterissa vislaa ja häkki heilaa. Kiitos! Hän laulaa 3 kappaletta. Ja ensimmäisenä aloitetaan Lailla-kinnusella. Tosiaan, Lailla-kinnunenkin hän on. Okei, laulu on pojat. Tietysti. Thank you.
Seuraavan kahden kappaleen numeroesityksen esitysnumeron, mutta eihän se helposti sitten onnistu. Armeenialainen Lusine on ollut meillä tämän vuoden töissä, siis vapaaehtoistyöntekijänä. Ja yksi-kaksi yllättäen havaitsin sellaisen ihme jutun, että tyttöhän osaa mukana laulaa. Niin, me nyt sitten vähän lauleskellaan yhdessä teille kaksi laulaa. Toinen on Ride-elokuvasarjan, TV-sarjan tunnuskappale Vain rakkaus. Ja toinen on semmoinen laulu, jota minä en alattele lausumaan, koska sitä ei tulisi yhtään mitään. Thank you.
tätä laulua en lähde suomentamaan. Tämä laulu on tosiaan armenialainen. Thank you.